Tänään Sirlin keittiössä valmistetaan kolmen juuston ketopizza. Ketosta on tullut maailmanluokan trendi ja siihen on hyvä syy. Ketossa tarkoituksena on syödä puhtaita, hyviä raaka-aineita, mutta jättää kaikki sokerit pois. Monesti huomaakin ketoryhmissä puhuttavan juustoista ja jopa juustoissa saattaa olla perunatärkkelystä. Kuusamon juustoissa ei ole mitään ylimääräistä ja sokerit on täys nolla. Ketopizzan valmistaminen on helppoa ja nopeaa. Ensin sulatetaan kolme juustoa, lisätään sinne mantelijauhoja, kananmunia sekä oliiviöljyä. Sitten tehdään tomaattikastike, siihen tulee tietenkin tuoreita yrttejä, valkosipulia, suolaa ja pippuria. Ja reseptihän on täysin sama kuin meidän napolilaisessa pizzassa, joka oli minun ensimmäinen YouTube-jakso. Meillä on kahdenlaista täytettä, eli tehdään kaksi pizzaa. Käytetään savulohta sekä savuporoa. Savulohen kanssa vähän tilliä ja sitten kaviarttia. Ja savuporon kanssa mulla on koristeeksi vielä tämmöistä rukolan versoa. Eli siis fressejä pizzoja, joista jää semmonen hyvä kevyt olo. Mutta näissäkin tarkoituksena on tietenkin maku ja kolmesta juustosta niin tulee aivan mieletön maku siihen pizzaan. Mulla on täällä kolme erilaista kuusamon juustoa. Meillä on kevyt emmentaali, jossa on 17% rasvaa, täyteläinen kouda, jossa on 28% rasvaa, sekä tämmönen savustettu smoked cheese, jossa on 24% rasvaa. Kaikissa sokereita on täys nolla. Juustot on tosi erilaisia eri makuisia, mutta ketoruokavaliossa rasvat on tärkeitä, joten nämä kaikki yhdistetty, niin siitä tulee loistava pohja, jossa on sitten hyvät ne tarvittavat ravintoarvot myöskin. Käytetään hieman mantelijauhoa siihen, että saadaan se paksummaksi, kaksi kananmunaa sekä oliiviöljyä. Täällä morttelissa mulla on kokonaisia tomaatteja otettu pois tölkistä. Ja sinne joukkoon laitetaan tuoretta valkosipulia, basilikaa, ruohosipulia ja tietenkin suolaa ja pippuria, oliiviöljyä. Hyvin nopea ja helppo valmistaa. Ja täytteeksi savulohta, savuporoa. Oranssia kaviarttia eri merilevä valmistetta. Se laitetaan uunin jälkeen koristeeksi, tosi kivan makunen. Ja sitten mulla on vielä ihanaa rukolan versoa, joka kävisi molempiin sekä lohelle että tuolle porolle. Eli nyt meillä on tämmöisiä oikein niin kuin pohjoisen makuja tässä meidän kolmen juuston ketopizzassa. Ja nopea ja helppo valmistaa. Uuni on 250 asteessa. Tehdään ensin se pohja niin, että sulatetaan juustokattilassa sinne ne loput raaka-aineet. Ja sitten kaulitaan kahden leivinpaperin välissä sellaiseksi oikein ohueksi. Tässä pizzassa täytyy paistaa pohja ensin. Eli etukäteen paistetaan pelkkää pohjaa noin 10 minuuttia. Otetaan pois se sieltä. Laitetaan ne haluttavat täytteet ja takaisin uuniin. Toinen vaihtoehto on sitten, että paistetaan pelkkä se meidän pohja ja sitten laitetaan lopuksi tämmöiset freshit, tuoreet täytteet päälle. Kaksi tyyliä. Kumpi on sun lempi? Otetaanpa meidän kaikki nämä kolme juustoa nyt tähän käsittelyyn ja tehdään semmoista pienempää noppaa siitä juustosta. Säästetään osa sitten pizzan päälle, koska ensinhän tehdään tietenkin pohja, mutta niin kuin normaalissakin pizzassa, niin sinne tulee tomaattikastike, täytteet sekä juusto. Tässä kyseisessä juustossa on tämmöinen pieni reuna, niin kannattaa leikata se pois. Se ei sula niin kauniisti. Noin. Itse sulatan juuston kattilassa, mutta voit toki tehdä sen mikrossa. Levy laitetaan suht pienelle, ettei se juusto pala pohjaan, se saa siellä rauhassa sulaa. Tai sitten jos laitat sen mikroon, niin sehän on helpompaa. Mutta odotellaan sen juuston sulamista. Sillä välin mä raastan vähän näitä juustoja, että saadaan siihen meidän pizzatäytteeseen juustot. Tai pizzan täytteeksi saadaan siis juustot. Mä oon tosiaan valinnut tähän meidän pizzan täytteeksi lohta sekä poroa, mutta sitten mikä ikinä on sinun lempitäyte, niin anna mennä ja tee omanlaisesi. Esimerkiksi jos haluatkin pekonia, salamia, jalapeenoja tai vaikka kasvispizzan, niin
Tässä on tämä perusohje ja sitten voitte tehdä omanlaisia täytteitä. Pistetäänpä loput juustot sivuun. Sillä välin, kun meidän juustot edelleenkin sulaa tuolla kattilassa, niin voidaan ottaa tämä meidän tomaattikastike ja lisätä sinne tarvittavat mausteet ja yrtit. Eli mulla oli täällä yksi tölkillinen tomaatteja ja murskataan niitä vähän pienemmäksi. En suosittele laittamaan blenderiin, rakenne muuttuu liikaa. Tää vähän tilaa tänne mun leikkuulaudalle. Pilkotaan yksi valkosipuli, mulla on tämmönen pikkunen, jos teillä on semmonen isompi valkosipuli, niin pari kynttä. Tuoreita yrttejä, täällä on ruohosipulia sekä basilikaa, tietenkin suolaa ja pippuria. Ja sitten valkosipuliakin tietenkin voi laittaa oman maun mukaan, jos tykkää tosi paljon valkosipulista, tai sitten esimerkiksi laittaa ihan lopuksi vielä tuoretta valkosipulia sinne pizzaan. Sinne. Tässä on ruohosipulia ja basilikaa, mutta aivan yhtä hyvin voi käyttää timjamia, persiljaa, miksei vaikka korianteriakin. Aina kun pilkotaan jotakin, niin varotaan sitten niitä omia sormia. Eli ajatuksena on se, että kynnet on ensin siellä, ei lähde sormenpäät sitten. Sekoitetaanpa välillä meidän juustoa. Siinä menee vielä hetki. Tomaattikastikkeeseen totta kai suolaa. Pippuria. Sitten maistetaan. Joo, tosi hyvä. Ohje löytyy tosiaan sieltä tekstistä. Ja kaikki nämä Kuusmon juuston reseptit löytyy totta kai heidän omilta nettisivuilta kuvien kerran. Nyt tässä sulatellaan juustoja edelleen. Eli kun se on tasaisesti sulannut kaikki nämä kolme erilaista juustoa, niin sitten lisätään sinne mantelijauhot ja kananmunat sekä oliiviöljy. Ei mene enää kauaa. Totta kai tämäkin olisi varmaan sulanut nopeammin, jos olisi raastanut koko sen satsin, mutta tämä on ehkä se eniten aikaa vievä koko tuosta reseptistä. Eikä siinäkään mene niin pitkään. Seuraavaksi tänne juuston joukkoon kaadetaan mantelijauhot. Ja sitten kun mantelijauhot on sekoitettu, niin lisätään kaksi kananmunaa sekä oliiviöljyä. Kun meillä on tasainen massa, ja tämähän on tämä meidän pizzataikina, niin sitten jaetaan se kahteen osaan ja kaulitaan leivinpaperin väliin. Ja kannattaa käyttää nimenomaan kahta leivinpaperia ja sitten kaulia, niin saa semmoisen mukavan ohuen pohjan. Pikkuhiljaa alkaa näyttämään siltä, kun pitääkin. Pizzapohjaahan pitää paistaa uunissa ensin pelkästään noin 10 minuuttia, 250 astetta. Sitten täytetään, eli laitetaan pizzakastike, pizzaraaste sekä täytteet ja takaisin uuniin. Eli aika semmonen peruspizzaohje, että pohja on vähän erilainen, ei tarvii kohottaa eikä sen kummemmin vaivata sitä. No niin, täällähän alkaa näyttämään niinku siltä kuin pitääkin. Ihana juusto, sulanut juusto. Mulla on yksi kaveri, joka voisi vaan elää juusto. Sekoita ensin puolet mantelijauhoista. Yes. Voi laittaa lisää. Voi laittaa tässä vaiheessa vaikka yhden kananmunista. Sekoittuu paremmin tuonne juuston joukkoon, kun siellä on ensin mantelijauhoja.
Nyt voidaan sammuttaa liesi. Tai vaikka tähän lähemmäksi. Jes, ja sitten vielä kana. Tämähän on myös täysin gluteeniton pizza. Eli vaikka et noudattaisikaan ketogeenistä ruokavalioa, niin tässä on yksi uusi vaihtoehto gluteenittomalle pizzalle. Nyt me ollaan sekoitettu tänne kaikki tarvittava. Niin kuin huomaat, että se on tämmöinen selkeästi paksuneen, aika venyvää. Ja tää on helppo käsitellä kahden leivin paperin välillä. Et ei kannata edes yrittää kaulia tätä pöydällä, vaikka vaan laittaa suoraan sinne leivin paperitten väliin. Seuraavaksi on aika tehdä tilaa tähän mun työpisteeseen, jotta päästään kaulimaan ja sitten se pohja menee uuniin esipaistoon. Me ollaan nyt tehty meidän ketopizzapohja valmiiksi, eli se ketotaikina, se on kattilassa. Siellä on 3 juustoa, mantelijauhoja, oliiviöljyä sekä 2 kananmunaa. Otetaan 1/2 siitä taikinasta tänne meidän leivinpaperille, pistetään toinen leivinpaperi päälle ja sitten kaulitaan ohueksi. Sitten otetaan se päällimmäinen leivinpaperi pois, lyö leivin tuonne pellille tai lyö leivinpaperi pellille ja sitten uuniin esipaistaa. Sitä voi aluksi vähän painaa tällä tavalla käsillä aloittaa ja sitten vaan levittää kaulimella tasaisesti. Ja jos nyt haluaa tehdä pyöreän pizzan, niin voi tehdä pyöreän pizzan tai sitten levittää vaan joka suuntaan. Tarkoitus on kuitenkin saada mahdollisimman ohut siitä meidän pizzapohjasta. Näin. Sitten otetaan pois. Ja hyvin irtoaa, kun tuossa on tietenkin aika paljon rasvaa, niin kuin pitääkin olla. Niin. Tosi hyvää tuli. Säästetään tää leivinpaperista toista pizzapohjaa varten vielä. Tää on pelti ja sitten vaan tällä tavalla veetään sinne. Näin. Uuni on 250 asteinen. Tää pistetään sinne nyt 10 minuutiksi. Sitten otetaan takas tähän, laitetaan ihan normaalisti tomaattikastike, juustoraste, täytteet ja takas uuni. Sitten otetaan heti toinen. Ollaan taas kaulittu toinen pizza ohueksi tänne leivinpapereiden väliin. Ja niin kuin huomaatte, niin on kyllä tosi nopeaa ja helppo tehdä. Tämä on melkeinpä semmoinen koko perheen resepti, koska tämä on niin helppo tehdä. Lapsetkin voi helposti osallistua mukaan ja vielä onnistua. Että luulen, että perheen pienemmätkin olisi aika innoissaan tämän tekemisessä. Tämä menee myös nyt sitten pellille sekä uuniin esipaistoon, niin kuin se edellinenkin pohja. Eka pizza. Toinen saa vielä olla hetken. Meidän pizzapohja tuli uunista, se on esipaistettu noin 10 minuuttia. Seuraavaksi siihen laitetaan tomaattikastiketta, juustoa sekä täytteeksi kylmäsavulaatikko. Ja otetaanpa tästä meidän omatekoinen tomaattikastike totta kai. Tämä ei voi olla kuin hyvää, jos miettii, että ensinnäkin pizzassahan parasta on aina se juusto. Ja sitten vielä tää on tehty juustosta tää pohja. Voit omavalintaisesti jättää joko reunoja vähän ilman kastiketta tai sitten kokonaan peittää. 3 juuston pizzassa on pohjassa 3 juustoa, mutta myöskin tässä raasteessa on raastettu 3 eri juustoa.
Sitten laitetaan kylmä savulohta. Ja sen jälkeen kun tämä pizza tulee uunista, niin viimeistellään se vielä tuoreella tillillä ja tämmöisellä kaviartilla. Ja kaviartti on siis merilevä valmiste, joka matkii mätiä. Ja takas uuniin. Samalla ovenavauksella otetaan se toinenkin pizza sieltä uunista. Niin kuin näkyy, niin siihen on tullut kaunis väri ja alkaa olemaan semmoista pientä rapeutta. Laitetaan sinne tomaattikastiketta ja juustoraastetta taas. Itse olin tosiaan valinnut tämmöiset oikein lappilaiset raaka-aineet, savulohta, savuporoa, mutta sinähän voit laittaa omaan pizzaan ihan mitä ikinä haluat. Voi tehdä vaikka perinteisen kinkku-ananas-pizzan. Kylmäsavuporo on niin hienostunut raaka-aine, että mä ajattelen, että laitetaan tämä vasta sitten uunin jälkeen tähän pizzan päälle. Eli nyt meillä on tomaattikastike ja sitten tuo juustoraaste, niin myöskin tämä menee takaisin uuniin. Me ollaan esipaistettu meidän ketopizza pohjauunissa. Ja sieltä alkoi tulemaan semmoista ihanan paahtuneen juuston tuoksua, niin kävin kurkkaamassa. Siellä on semmoinen kaunis ruskea väri ja siitä tietää, että se pohja on paistunut tarpeeksi. Otettiin se pois, laitettiin sinne päälle lisää juustoa sekä täytteet ja noin muutaman minuutti lisää. Älä kuitenkaan tuijota kelloa, vaan käy kurkkaamassa, että miltä se näyttää. Ketopizzan ohut pohja kypsyy tosi nopeasti. Eli kun täytteessä juusto on sulanut, niin se on varmasti jo valmis. Ja mä tajankin käydä kurkkaamassa, koska täällä tuoksuu tosi hyvältä. Siis aivan älyttömän hyvän näköinen pizza. Eli ei niinku... Ei edes harmittaisi, ettei voi syödä jotakin normaalia pizzaa. Tää mulla on täällä leikkuulauta alla, mutta en ottaa sen tähän ihan kivipöydälle. Noi. Tässä on tosi rapea tämä reuna ja kun se vielä hetken aikaa saa olla, niin se vielä niin kuin muuttuu rapeammaksi. Meillä on juusto hyvin sullanut, siellä näkyy tomaattikastike. Viimeistellään tää tuoreella tillin oksilla. Ja sitten lisätään vähän vielä sitä kaviarttia. Ja itse asiassa nämä on aika kauniit nämä pizzat meillä. Noin. Tähän voisi käyttää vaikka ihan muikun mätiä, jos löytyy pakastimesta. Ja kaviarttihan on hauska siitä, että sitä voi myös kala-allerginen syödä. Se on tosiaan pelkkää merilevää. Meidän lohipizza menee nyt sivuun odottamaan, päästään sitä maistelemaan, mutta toinen pizza odottaa uunissa. Siihen tulee tuota kylmäsavuporoa päälle sekä tuoretta rukola-persoa. Tässä vaiheessahan meidän pizza on niin sanottu pizza margarita, eli siellä on tomaattikastiketta ja juustoa. Revitään sinne päälle tätä meidän kylmäsavuporoa. Sitä voidaan laittaa ihan reilusti. Nämä on kyllä semmosia niin sanottuja luksusketopizzoja. On vähän erilainen pizza perjantai, mutta ei varmasti yhtään huonompi kuin perinteinen. Käy katsomassa Kuusamon juuston nettisivut. Sieltä löydät lisää tietoa heidän yrityksestä, tarinasta, mistä se maito tulee, totta kai kaikki reseptit ja ennen kaikkea heidän valikoimansa. Kuusamon juustoja löytyy monia erilaisia makuja. Kaikki on sairaan hyviä. Ja eikö syömään?